Ei. Ja hän. Mä en ole nyt hänen kanssa samassa. Vaan hänen. Mä oon. Laitat mun 2 kaverin kanssa pupuja. Pupupaja on nyt varattu. Tää on nyt pakko kuvaa kaikki mun YouTube-kanavalle. Mä en tajua miksi. Mutta hän ehdotti. Joo. Mun ehdotus. Mutta mä hyväksyin sen. Niin, Koska miksei? sehän on hyvä. Ihmiset tykkää eläimistä. Niin, rakastan niitä. Lisää ihmisiä katsomaan sitä. Ne on omi. Jos se tekee jotain hauskaa, niin sit kannattaa kuvata sitä, koska ihmiset tykkää katsomaan. No hauskoja videoita on välillä hauskaakin katsoa. Minä juon nuttumaan malli. Mulla on mun kanavalle myös jotain infoa tästä leiristä. Kato! Se tuli itse koskee sen naamalla mun kättä. Piu. Se söpö. Mitä se pöli? Hei pupu. Joo. Tässä on ruokaa. Tää on niin söpöjä. No uudet. Miksi sulla on noin pimeä? Mä menen ottaa kukoista kuvia. Me vaan. Tuutko sä kohta? Jos sen kohtaa. Kato ylös. Kato ylös.